vahvemmin tuolla, niin katsotaan. Kyllähän sen sieltä toki leikattua saa. Okei. No katsotaanpa nyt sitten vielä tai oireilu muuten kuin kasvava. No on se nyt joskus käy kipiä määrätyssä asennossa. Joo. Se on kuitenkin varmasti patisyytekin varmaan joskus, että pääkipiä on yllätty. Painaisiko se varmasti kaulavaltunta sen takia? Ei kyllä pitäisi. Ne on täällä paljon syvempänä. Ei tää ei kyllä paina. Katsotaan suuhun. Pikkusen jos lasket leukaa. No, ja pitää oikeastaan vielä vähän päältä. No. Katsotaan sitten peilille sen. Tää lääkitystä vähän. Trombosytin määräisiä. Niin, kyllä. Katsotaanpa vielä tonne Mutta kurkun. olen sitä lääkettä ottanut. Joo. Suu oikein isolle ja kieli pitkälle ulos. Mä vedän kielestä ja katon kurkun päälle. Sanopa hii. Hengittelepä välissä ja normaalisti. Ja vielä hii. Hyvä. Hengittele. Sanopa he he. He he. Otas vähän vielä. Pikkusen eri kokoinen. Ei. Joo, ei sitä pysty sanomaan, mut kun yrittää. Mut siitähän oli ohjelma näitä otettu. Ei oo. Ei oo. Että jos radiologi näkee ohjelmanäytteen ottamisen aiheeksi, en pitäisi tätä perussairautta ja trombosytoosia esteenä. Onkohan se ollut millä tasolla silloin se? Se oli vähän tuhautusta silloin viimeisin. Onko se nyt sitten? Varmaan oli. Koska on muistanut ottaa lääkkeitä lopuun. Epäilen, että tämä olisi paraganglioma, mutta sitten taas magneetin mukaan se ei kyllä ole. Mikäs siinä se välimuoto on olemassa? Mun mielestä siitä pitäisi ottaa ehdottomasti ohutneulonäyte ensin ennen kuin sitä lähtee leikkaamaan. Että tietysti vähän mitä lähtee. Koska jos se olisi lymfooma, sen hoito ei ole se poisto kuitenkaan. Että ei sitä oikeastaan monesti kannata suinpäin vaan poistaa, ennen kuin tietää edes, että mitä lähtee vähänkään epäilemään. Varmuus on ennen kaikkea hyvä. Niin. Lähteekö se sitä kahvaa? Ei. Pyykkäsen. Onko se liian hätän? Eli tää on siis ohutneulanäyte, joka on eri kuin jos suoraan niin kasvaimesta leikkaisi ison palan ja pistäisi tutkimusta. Tämän tutkimus tai informaatioarvo on tietenkin pienempi, mutta tää on kätevä ottaa, että saa nyt jotain tietoa. Sitä varmaan tehdä mitä pystytään. On mulla muidinäyttelykin ole, että tiedän. No. Ja joskus käy kaikki. Kipiä, ei tää varmaan kipiä. No ei. Teitte putsuahan se ihan tehdä. Joo, mutta pusero. Joo. Joo, hyvä asia.
En kerennyt edes huomaamaan. Näyttää on aika kätevä. Katsotaan, minkä verran soluja sinne. Jotain. Sitten katsotaan minkälaista hippua sinne tuli. Miltä se näyttää? No ensi viikkoon menee toi vastaus kuitenkin ja katsotaan keskiviikkona noin kuvat porukalla ja mä ois tuossa. Ei löytynyt paikkaa. Niin, no, katsotaan. Sä kävit lääkärin vastaanotolla nyt juuri äsken. Mitä siellä tapahtui? Mitä sä kuulit? No sehän oli kyllä aika mielenkiintoinen tilanne, että puhuttiin mikä tämä niin mahdollisesti on, mutta näyttää siltä, että ei oikein tiedetä mikä tämä on. Ja lääkäri halusi ennen mahdollista leikkausta, niin, että se otettaisiin Outinilla näyte. Ja sitten muutaman kerran aikaisemmin oli puhetta, että ei sitä tarvitsisi ottaa, mutta nyt se otettiin. Eli se magneettikuvaus, mikä silloin viimeksi tehtiin, se ei osoittanut mitään semmoista, että ei olisi tarvinnut sitä neulonäytettä ottaa. Joo, no se nyt näytti siltä, että ei se antanut mitään suuntaa, että mikä se olisi. Tämä lääkäri, joka todennäköisesti on yksi leikkaavasta lääkäristä sitten, niin halusi varmistaa, että mitä se on. Ja totta kai Outinilla näytteellä niin poistetaan määrättyjä asioita. Että tietenkin siitähän nähdään, että on se hyvälaatuinen vai pahalaatuinen. Minkälaisia tuntemuksia se sinussa herätti nyt? Kuitenkin on tämmöinen epävarmuus edelleen, vaikka välillä tuntuu, että olisi asiat paremmin. No, totta kai sitä miettii, mutta niin lääkäri ja kokeili ja pyöritteli sitä, se on tämmöinen irtonainen, että se ei ole niin kiinnittynyt mihinkään. Että se antaa niin tunteen, että se olisi aivan ok. Mutta kyllä mä ymmärrän lääkäriäkin, että kuinka se haluaa ottaa varman päälle. Että ei välttämättä halua lähteä poistamaan tietämättä mitä poistaa. Mitä vaihtoehtoja tuossa nyt on? No eikä siinä ole muuta vaihtoehtoa kuin, että kumminkin se poistetaan, mutta varmasti Outinilla näytteen jälkeen niin ollaan varmaan viisaampia, että miten se poistetaan. Että, tai siis se, että on se sitten riskialttiimpaa vai helpompaa. En tiedä. Eli käytännössä tällä hetkellä sä nyt odotat sitä tulosta tuosta näytteestä ja mitä sitten tapahtuu? No sitten lääkäri lupasi soittaa. Että niin on palaveri jossakin vaiheessa sitten, että miettiä leikkausajankohtaa. Mutta välillä tuntuu, että eikö se vähän tuosta vaan aukasta ja ottaa pois. Pulattaa pihalle. Kertaisi ei ole kiinni missä. Mutta se vielä kiinnostaa, että nyt kun otettiin se näyte, niin mitä sillä haetaan? Minkä takia se nimenomaan piti se näyte ottaa ennen kuin lähdetään leikkaamaan? Onko siinä jotakin riskiä sitten olemassa, jos sitä näytettä ei ole? On se riskinä myös kaksi asiaa. Mulla on se perussairaus, se verisairaus. Sitten toinen on se, että varmaan tällä halutaan varmistaa se, että onko se hyvälaatuinen vai pahalaatuinen, koska jos on pahalaatuinen kasvaa, niin luulen, että sen poistaminen on pikkasen vaikeampaa kuin hyvälaatuinen kasvaa. En osaa sanoa, mutta mikä se oma tuntuu? Mikä se voisi olla? Se on totta kai hyvälaatuinen. Siitähän pitää lähteä. Mutta niin kuin mä oon huomannut, että mun kohdalla aina pieni prosentit on aina lähempänä totuutta kuin iso prosentti. Toivotaan, että nyt on iso prosentti, että hyvälaatuinen. Tämän päivän jälkeen tai tämän tutkimuksen jälkeen, millaiset fiilikset tulee ikkunaan? No, fiilis on kovasti, että ootan mahdollisimman nopeasti lääkärisoittoa. Että saisi tietää, mikä se loppujen lopuksi on. Mutta itse näytteen ottaminen oli kyllä jännä tilanne. En mä sitä tajunnutkaan, että se otettiin. Se vaan työsi neulaa sinne sisälle ja pyöritteli sen kasvamisesta. Tai mikä pallukka se on, pyöritteli sitä neulaa ja otti sieltä näytteen pihaan. Se oli kyllä aika jännä tilanne, ettei paljon hyttysen pistosta enempää tuntunut. Eikö sitä puudutettu? Ei. Niin kuin lääkäri sanoi, että kun kasvainta voi oikein puuduttaa, kun ei se ole sua itseä ollenkaan. Ja
Nyt käytännössä niin odotellaan. Nyt odotellaan ja toivotaan parasta ja eikä pelätä pahinta.